Nyt mä esittelen teille Iso D, mutta en sitä, joka täällä ensimmäisenä tuli mieleen, vaan Deathlessin Family XL 7812-2. Täysintegroitu 3-akselinen matkailuauto. Pituuttahan tällä Skandinaavian olosuhteisiin tehdyllä matkailuautolla on 8,6 metriä. Ja jäätävä kuljetuskapasiteetti kuuluu yhtenä tämän auton loistavista ominaisuuksista. Tästä XL-Familystä löytyy jäätävän kokoinen takatalli ja integroitu todella kätevät hyllystöt, mikä helpottaa tavaroiden kuljettamista. Kyytiä tarjoilee 180-heppainen moottori, jonka jatkona on 8-vaihteinen automaatti plus Alkon loistava alusta muutia kyytiä pitkillekin matkoille. Tämä auto on muuten rekisteröity 5 hengelle ja tässä jäätävän kokoisessa istuuryhmässä kyllä kelepaa viettää aikaa isommallakin porukalla. Tilavasta keittiöstä löytyy todellakin kaikki tarpeellinen onnistuneeseen lomamatkaan. L-keittiö, jossa on runsaasti laskutilaa, iso jääkaappi sekä kaasuuuni. Ja se, mikä tässä on mun mielestä erittäin miellyttävä ominaisuus, niin kaikki kaapit on todella isoja ja syviä. Niihin mahtuu huolella tavaraa. Tilava WC, jossa on tosi hyvin kaappitilaa, sekä reilun kokoinen suihku, jossa kelepaa huuhtoa päivän pölyt pois. Ja hei, ihan jäätävän kokoiset erillisvuoteet, jossa on makia kölliä sitten päivän aktiviteettien jälkeen. Kyllä kelepaa. Valo pois. Talviautosta kun puhutaan, niin siitä löytyy lämmin kaksoispohja sekä Alden nestekiertoinen lämmitys, joka takaakin erittäin tasaisen ja mukavan lämpötilan kaikissa olosuhteissa. Tämä auto löytyy Kokkolasta, hintaa 172 tonnia, joten ei muuta kuin kaupoille.